on aina kiinnostava seurata, mikä meidän lukijoita kiinnostaa. Et jos katsotaan vähän viimeisen vuoden aikana, vaikka kiinnostavin aihe on ollut Tuulilasin netissä, niin kyllä se on ollut tämä VW-konsernin autojen jakoketjuvaihteisto öljyongelmat. Joo, niin niillä on ollut viimeisen vuoden aikana kymmeniä tuhansia lukijoita. Jos kurkataan siitä vähän taaksepäin, niin päästään yli 100 000, 100 000 ja 200 000 välillä. Joo. No kerrotaan vähän, mistä siinä on tarkalleen ollut kyse. No jos tosi ytimekkäästi mennään, niin että vaikka noudatetaan uudessa autossa huoltosuosituksia ja toimitaan piirimyöverkoston parissa, niin silti saattaa jakoketju poksahtaa. Ja sen jälkeen voi tulla turbo-ongelmia ja muuta. Joo. No, tämä aihe on herättänyt paljon keskustelua. Mutta tiedetäänkö me oikeastaan, että miten suuri ongelma vai onko tämä suuri ongelma ollenkaan? No me ei sillä tavalla virallisesti tiedetä, koska tehdas ja maahantuoja ei ole tästä juuri ollenkaan puhunut. Mutta että palautteen perusteella, mitä me ja muut ehkä tiedotusvälineet on saanut, niin kyllä ongelmia on. Toki täytyy muistaa, että näitä autoja on myyty myös aika paljon. Onko sen takia tullut tämä meteliä sitten? No se on vähän semmoinen juttu, että totta kai uusissa autossa on aina ongelmia, mutta sitten tähän Volkkarin TSI-moottoriin ja muuhun liittyy tämmöinen tietty filosofinen juttu, että kun noin 10 vuotta sitten niitä alkoi tulemaan, tuli esimerkiksi Golfiin 1.4 TSI ja siihen DSG-vaihteisto, se oli siihen aikaan aivan ylivoimainen auto, ja niitä myytiin tosi hyvin, että tänä päivänä alkaa vasta tulee esimerkiksi Toyotalta pikkuturboja. Et en tiedä, oliko siinä sitten hiukan, kun niitä ongelmia sitten tuli, olikohan siinä hiukan kateuden elementtiä tai jotain. Niitä on jännä. Ehkä kateut voi olla alun perin ainakin, mutta siinä on myös tämmöinen ilmiö, että ihmiset, joilla on semmoinen vaikka TSI-koneella niitä ongelmia, niin aika avoimesti saattaa jopa dissata sitä omaa autoa. Joo, se on suomalaisen miehen niin kuin psyykkeessä tosi outo juttu, että yleensä mieshän ei myönnä, että hän on tehnyt väärän valinnan, on sitten vaimo tai toi auto. Mutta tässä kohtaa ihan selvästi nämä hakee vertaistukea, ne niin kuin rumuttaa rintaan tuolla ja kertoo, no tässä on taas tämä auto, mä en voi mitään, onko sullakin Martti tämmöinen auto, meillä kaikilla on tämmöinen kauhea auto. Tämä on ihmeellinen ilmiö. Tuossa videoikkunan alla on kerätty linkit tähän aiheeseen liittyen, eli siitä pääsee helposti katsomaan tarkemmin, mistä on kyse.